Eli ollaan Cafe Restaurant Warehouseissa täällä Nizzan rannalla. Rannalla. Jasus nätti goggelsit päällä. Sai. You got me. Ja mä otin 2 herkullista espressoa. Jasu otti americanoa ja cola ja Teme otti cola. Oliks americano muuten hyvä? Mä en kysynyt. Sanoit, että sä laitat siihen liikaa sokeria tai jotain. Paha. Älkää ikinä juoko Nizzas kahvia. Mutta sit me ollaan lähdössä tonne kaukaisuuteen. Seuraavaksi käydään kattoo mistä meidän bussi Monacoon lähtee, niin me tiedetään huomenna. Ois kans voinut ehkä katsoa, että kauan sinne kävelee, niin tietää, että monet lähtee. Mutta ei sillä väliä, kun nehän lähtee joku 15 minuutin välein ne bussit sinne, että me voidaan ilmestyä periaatteessa milloin vaan. Nyt tosiaan, Nizzan rannalla, Warehouse ja hyvä mesta. Nizzan viimeinen kohta, missä me ei ole käyty. Tai viimeinen kaupungin osa. Pysähtyi jäätelölle, kun näytti niin herkulliselta. Mä otin 1 tiramisu ja 1 melonipallo. Teemu otti un citron ja Jasu otti myös un citron. Oui. Ja sit mä sanoin, mitä mä sanoin sille? Très bon, mikä tarkoittaa erittäin hyvää. Oikeesti tarkoittaa, että mä oon näpinät näin. Ai oot vai? No mä oon aina miettinytkin vähän. Ollaan shoppailu Springfieldissä. Mä löysin jotain mahtavaa. Stay salty. I need this in my life. Ihan rennosti.
uskallee kohtaakaan lähteä siihen. Se otti sen rannussiteen pois. Se oli hyvin. Olikohan tässä auto? Pitäisikö meidän oikeastaan kävellä sinne? Mitä me mennään tekemään? Mennään sinne ylös. Miksi? Kuva auringonlasku. Eiks me tehty se eilen? Tehtiin. Ja kun vaikka kato uudestaan. The magic of editing. Joo. Eli toi paikka, missä oltiin kuvaa auringonlaskua, niin se meni jo 8 kiinni tavallaan portit sinne. Tuli nyt vartijat vai poliisit heittää meidät ulos sieltä. Ja toi normaali sisäänkäynti, kun siellä on portit lukossa. Ne on suljettu, niin meidän pitää nyt kiertää täältä. Tosiaan kello on 8:15. Eli se on niinku tunni ollut suljettuna. Mut saatiinpahan hei meidän auringonlaskusotit. 2 times. Meitsi nauttii täällä mun pizzasta nimeltä fajita, eli kana, paprikapizza. Nää 2 tilas cheeseburgerit. Eka ne sai cannibal pizza, missä on sipuli ja kananmunaa. Sitten lisäs vaan. Sitten lisäsi cheddar. Teemu on allerginen kananmunalle. Jasu ei siedä sipulia. Sit ne toi uuden pizzan Teemulle ja Jasulle, mihin oli vaan lisännyt cheddar sliceja, koska siinä, 5 minutes maximum, it's okay? koska siinä niitten valitsemassa pizzassa on cheddaria ja siinä minkä ne toi ei ollut. Ja periaatteessa sama pizza, mutta siinä ei ole sipulia ja kananmunaa. Jos ois syönyt kananmunaa ja tykkää sipulista, toi olisi saanut hyvä lisää. Niin.